Do you believe in Bronson? Well, you're gonna meet him. Kyllä! Tervetuloa jälleen kerran kuukauden Ronssoniin, ja tällä kertaa mulla onkin kuukauden Ronssonin tämmönen klassikko pieni elokuva kuin The Great Escape vuodelta 1963, jonka on ohjannut semmonen jätkä kuin John Sturges, klassikko-ohjaaja, ohjannut paljon tämmösiä legendaarisena pidettynä elokuvia. Mä en ole välttämättä kaikkia läheskään nähnyt kyllä, mutta tää The Great Escape sitten oli toinen tuotanto sitten Charles Bronsonin kanssa. The Magnificent Seven oli se toinen John Sturges tuotanto, ja sitten teki vielä yhdessä Bronsonin kanssa semmoisen elokuvan kuin The Wilder's Horses sitten, joka varmaan päästään sitten myöhemmin tuonnempana sitten käsittelyyn sitten. Ja sitten Clint Eastwoodin kanssa on tämä John Sturges on muun muassa tehnyt sitä semmoisen filmin kuin Joe Kidd. Eli kyllä voidaan puhua ammattitason tekijästä. Ja tämähän elokuva sitten kuule perustuu oikein tosi tapahtumiin. Eli liittoutuneiden lentäjiin, jotka on ollut sitten saksalaisilla vankileireillä sitten toisen maailmansodan aikaa. Ja siellä porukka sitten koki velvollisuukseen, että heidän on paettava sitten hintaa mihin hyvänsä näitä vankileireiltä. Että vaikka tämä nyt ei ole siis mistään niin kuin tietystä henkilöstä kerro, siis sinänsä, vaikka nämä henkilöt on ehkä nimeltä tosiaan, mutta periaatteessa tämä elokuva kuitenkin ottaa vapauksia siihen, että se yhdistelee henkilöitä ja yhdistelee eri vankileirien tapahtumia tähän yhteen tiettyyn leiriin, mihin tämä sitten sijoittuu. Kun näitä oikeassa sota-elämässä sitten oli näitä leirejä, oli eri puolilla Saksaa sitten ilmeisesti, missä näitä lentäjiä oli sitten. Mutta tämä vähän vetää tietyllä tavalla sitten mutkia suoraksi sitten tältä osin sitten. Ja tosiaan tämähän on helvetinmoisella mammutti-castingina tehty elokuva Juman kautta. Charles Bronsonin lisäksi, eli Charles Bronson, se näyttelee sitä jotain tunnelin kaivaja jäbää, mikä sen hahmon nimi nyt oli. No kuitenkin Charles Bronson kaivaa tunnelia niin kuin pieni perkele tässä elokuvassa. Mutta hänen kavereinaan täällä vankileirillä sitten tietysti itse Steve McQueen, James Garner, Richard Attenborough ja James Coburn ja sitten vielä myös Donald Pleasence ja David McCallumkin on tässä. Että kyllä täällä on siis todella kovat aikakautensa näyttelijät on Juman kautta hommattu tähän leffaan niin kuin sitten pyörimään sitten. Joo, ja saakeli, niinhän se satuin huomaan pienen tiedon murusen, että niin kuin Charles Bronson tapasi sitten toisen vaimonsa Jill Irelandin tämän elokuvan kuvauksessa, että se oli, siinä aikaa se oli David McCallumin vaimo, tämä Jill Ireland, ja sitten Bronson oli heti, oi vitsi mikä muija, että oi sootana, se oli mennyt heti sanoa, no en varmaan ihan heti, mutta vähän ajan päästä sanoi, että David McCallumin vähän sellainen pilaille, että hei, tiedätkö, mä menen muuten sun vaimas kanssa naimi sitten joskus tosi. En tiedä, miten tämä David McCallum otti tämän jutun, ottiko se vitsillä vai mitenkään, mutta kuitenkin tarina kertoo, että näin hän sanoi. Kyllä se Ronsoni on kova, helvetin kova jätkä ja helvetin kova tunnelin kaivaja sitten kyllä, niin sanotusti jo. Mutta niin kuin sanottu, tämä elokuva sijoittuu yhdelle vankileirille sitten, en muista leirin nimeä, mutta kuitenkin sitä johtaa tämmöinen saksalainen upseeri sitten, joka on kova otteinen, mutta kuitenkin siinä on semmoinen tietynlainen, niin kuin teoksia, molemminpuolinen kunnioitus on sitten, tai ainakin tämä saksalaisupseeri kunnioittaa sitten näitä liittoutuneiden lentäjiä. Sitten tätä porukkaa johtaa semmoinen, toi Richard Attenborough, mikä muistetaan, tai minä ainakin muistan parhaiten sen tuosta Jurassic Parkista Hammondina, tämmöinen herttäisenä pappana, mutta tässä on semmoinen kova jätkä, joka on sitten tämmöinen vähän niin kuin kaikista ylin upseeri tällä, ja se koordinoi tätä pakoa sitten näin. Sitten Steve McQueen on tässä semmoinen toi tyyppi, joka on uusi pommituslentäjä, tulee sinne leirille. Vähän niin kuin tämä tarina alkaa siitä, kun se tulee, mutta suinkaan mun mielestä Steve McQueen ei ole tässä tarinan päähenkilö, mutta tämä on niin kuin sanottu tämmöinen ensemble cast, eli tässä niin kuin kaikki nämä hienot näyttelijät saa kyllä niin kuin oman
oman kortensa kannettua tähän kekoon ja tällä. Mä en ollut ikinä aikaisemmin nähnyt tätä elokuvaa ennen Kuukauden Bronson-sarjaa, ja nyt hommasin sitten tämmöisen Kino Lorberin 4K Ultra HD ihan tätä varten sitten, ja ehkä se syy, minkä takia mä en ole aikaisemmin tätä katsonut, on se, että niinku, sellainen niin perinteisen, mä en ollut kauhean kiinnostunut siis tämmöisistä niin vanhan ajan sota-elokuvista. Sinänsä on nähnyt tietysti Kuajojen sillat ja nämä tämmöiset, mutta jostain syystä tämä Great Escape on mennyt ohi. Ehkä niin kuin, tämä, mutta silti mä tiedän tämän Elmer Bernsteinin musiikin, tämä tyydy. Se oli sitten jossain Kuusnepan pelissä, mitä mä en muista. Se menti jeepille ja se hyppi silleen se siltojen päällä. Siinä oli mun mielestä toi musiikki. Mä en kyllä oikein usko, että sen nimi oli The Great Escape, sen peli, missä se musiikki oli. Mutta kyllähän Kuusnepalla oli sen niminen peli kuin The Great Escape. Se oli se, mistä ihan oikeasti paettiin vankileiriltä. Mutta mä en nyt ihan tiedä, onko se nyt ihan virallinen lisenssipeli, mutta hyvin samankaltaisia niin kuin elementtejä siinä on. Mutta anyway, nyt mä ehkä kiertelen tämän aiheen ympäriltä näin. Mutta nyt tuli katsottua tämä elokuva ja vähän ehkä niin kuin alussa, tämähän on hirveen, joo, tämä on hirveen mammutti tämä filmi, tämä on 172 minuuttia, eli kyllä se on melkein 3 tuntia, se on pitkä pätkä kyllä katsoa, mutta vähän alussa oli sillä tavalla, että niin kuin, tämä on just tätä, se mikä ehkä, vaikka tässä on hienot castingi tällä, mutta ehkä jotenkin siis tämmöinen vähän niin kuin rillumarei-meeninki on vähän liian vahvana siinä alussa, siis sillä tavalla, niin kuin, tuntuu, että tässä ei ole niin kuin kauheasti steiksejä siinä, että niin kuin se saksalaiset vähän niin kuin sitä, älkää sitten vitti kuin paeta, mutta joo, kyllä meidän on pakko käydä, se on meidän velvollisuus paeta tältä leiriltä tällä, ja sitten, no pojat on poikia, kun ne kaivaa tunnelia tällä. Tämmöinen vähän niin kuin ilmapiiri viritti mulle tästä alusta tällä, mutta kyllä se pikkuhiljaa, se tiivistyy kyllä tämä tunnelma, varsinkin kun päästään siihen tunneliin, siinä niin kuin tulee tämä Charles Bronson, niin mikä se oli se polakki, onko se nimi Bukowski tai jotain, vittu kun olisi pitänyt kirjoittaa nämä nimet ylös, mutta aina unohdan nimen, mutta enemmän, kun ne menee sen tunneliin, niin se alkaa muuttua pikkuhiljaa kyllä niin kuin kerään tätä jännitettä tällä, ja varsinkin sitten melkein tunti lopusta menee tähän itse pakojaksoon sitten, että nämä, ensin kun ne kaivaa sitä tunnelia, niitä oli 3 tunnelia, ne kaivaa tunnelia, ja hirveä tämmöinen kissa ja hiiri leikki, että saako ne selvitä sen 3. tunnelin, ja sitten kun ne yhtenä iltana päättää sitten poistua se koko porukka sieltä, niin sitten se alkaa hyvin tiivistyä, ja siinähän tapahtuu niin sitten, että nämä kaikki eri ryhmittymät, siinä Donald Pleasence ja nämä Bronson, niin nämä lähtee vähän niin kuin eri teille, ja Coburn lähtee eri teille, ja Steve McQueen lähtee eri teille, ja tällä. Sitten jokaisella näillä on niin kuin oma tämmöinen pieni adventure siellä sitten Nazi-occupied Ranska-alueella se taisi olla sitten sijoittu tällä. Ja siinä vaiheessa tämä pistää kyllä hienon tämmöisen seikkailuvaihteen silmään, ja voi pojat, siinä onkin menoa ja meininkiä sitten, niin kuin varsinkin kaikki, jotka leffan on nähnyt, niin varmaan parhaiten muistaa se Steve McQueenin klassikko, tämä moottoripyörä ajeluun siinä sitten, missä se hyppii siellä aitojen yli tällä. Ja kuulevan mukaan oikeassa elämässä näin ei tapahtunut. Tämä on ihan leffaa varten keksitty tämä jatko, mutta oikeassa elämässä oli tämä tunneli, ja se oli helvetin hankala ja vaarallinen tunneli rakentaa. Itse asiassa mä vähän ihmettelen, että niin kuin, miten ne sen, siis ne, kaiken sen soran, niin kuin, vaikka se näytetään, miten ne toi sen soran, mutta niin kuin, voisi kuvitella, että se kestäisi vuoden ainakin kaivaa tätä tunnelia. Jotenkin se ajankulu tässä ei ainakaan mulle kauhean hyvin välittynyt, että niin kuin, tuntuu, että ne olisi niin kuin ehkä 2 viikossa tehnyt se, mutta mä en tiedä, miten se oikeassa elämässä meni. Mutta niin, yhtä lailla siis niin kuin hyvin tehty sota-elokuva, sota-elokuvan klassikko, ja mielestäni ansaitsee kyllä niin kuin klassikkostatuksen kyllä ihan hyvin. Kaikki elementit on kyllä kohdallaan, ja vaikka tämä on pitkä, kyllä tämä silti niin kuin petraa tosi hyvin sitä loppua kohti. Ja on sit, kun varsinkin tuo loppu on vähän yllättävä, siis sillä tämä, niin kuin, tämä perustuu tosi tapahtumiin, niin siis loppu sillä on kerrottu yllättävästi, että mulla ei ollut tietoa näistä tyypeistä aikaisemmin. Sitten mä olin ihan vilpittömästi hieman ehkä niin kuin, mä en odottanut tämmöistä loppua. Mutta niin kuin, en nyt vitti spoilata, mutta niin kuin, kun sen katsoo, niin sen tajuaa kyllä, mitä mä tarkoitan tässä. Niin, joo. Hyvä vilmi kyllä, hienot näyttelijät, niin kuin sanottu. Ja kyllä mä täytyy antaa tälle klassikolle sitten, kyllä mä annan tälle 4 tähteä. Ei siitä pääse yhtään mihinkään, olisiko sitä voinut vähän typistää ehkä, en mä tiedä.
ei tämä missään nimessä mun niinku suosikkifilmejä tule Olen Bronsonilta eikä sota-elokuvista 60-luvulta, eikä 60-luvun elokuvista ylipäänsä, mutta niinku tämmöinen niinku maineensa veroinen filmi kyllä. Siitä ei pääse yhtään mihinkään. Itse tämä Blu-ray sitten, tai 4K Ultra HD, eli täällähän on Kino Lorberissa on sisällä sitten on tämä Blu-ray ja sitten tämä 4K-levy sitten, ja Blu-raylla on kaikki ekstrat ja tota näin, niin ja nyt kuvanlaadusta pari sanaa sanoo, niin ei siinä mitään vikaa ole, mutta ei tämä mun mielestä erikoisen niin kuin, tiedätkö, silmiin pistävä ollutkaan. Ja täällä takakannassa lukee tämä Dolby Vision, mutta ei muuten varmasti ollut. Että tota noin, niin, tässä ei ollut mitään, tässä ei ole edes HDR10 eikä mitään. Että tämä oli ihan vaan niin kuin 3840x2160p. Ja mä itse luinkin arvostelut, että tietääkö joku, että minkä takia ei ole, niin ei ole periaatteessa mitään syytä, miksi tällä ei olisi Dolby Vision masteroin tätä. Joku epäili siellä, joku arvostelija ulkomailta epäili, että tämä saattaa olla joku MGM-lisensointi-issue. Siis että kun noissa Sergio Leonenkaan niissä filmeissä ei ollut tota, Dolby Visionia, mutta siinä taas oli ehkä epäilys enemmänkin niissä Sergio Leonissa se, että ne on kuvattu sillä mitä Technicolor, se huono, tai se kapeampi formaatti, että se on niin kuin ahdettu niin kuin periaatteessa niin kuin samalle filmiframeille kaksi ruutua, että ehkä se on sillä, että se sinne tarpeeksi resoluutio tai väriinformaatiota tehdä sitä. Mä en tiedä. Mutta siis, jos puhutaan tästä filmistä, niin ei kyllä tässä pitäisi olla mitään syytä, että miksi tässä ei ole Dolby Visiona täällä. Ei tämä missään nimessä mitään referenssimatskoa, mutta ymmärtääkseni tämä on huomattavasti parempi tämä 4K-kuva kuin sitten aikaisemmissa Blu-ray-versioissa tai DVD-versioissa, niin no äänestä nyt ei mitään ole kotio kerrottavaa. Tämä on tietysti monoäänellä sitten, alkuperäisellä monoäänellä, DTS-ääni tässä lukee, mutta niin kuin se on se alkuperäinen mono on siinä, kuten yleensä Kino Lorbereissa tuppaa olemaan se alkuperäinen teatteri. Miksi sitten? Special feature, tässähän oli kaksi audiokommentaaria. En kyllä, täytyy myöntää, että en kuunnellut kumpaakaan, koska pituutta on. Mutta on äänessä ohjaajaa ja näyttelijöitä kyllä, että onko se mukaan? Ei ole. No mä ihmettelin, että ei ole Bronsoni sentään äänestä tuossa. Se on se Legasu ääniraita, mikä on varmaan DVD:tä tai ehkä peräti jopa laserdiskiä varten tehty. Ja sitten oli semmoinen kuin filmihistorioitsija Steve Mitchell and Combat Films. American Realism author Steven Ray Rubin, mutta joo, nämä jäi kuuntelemaan. Sitten ilmeisesti nämä ekstrat on suoraan semmoisia, mitä on portattu sitten DVD-julkaisusta, ja mä epäilen, että nämä saattaa olla jotain vielä vanhempiakin. Vähän semmoisia buffi-omaisia dokumentteja, ja se mikä oli vähän ehkä pettymys tässä, että tota niin, mikään näistä dokumenteista ei oikein, niin kuin, tai ne keskittyy ehkä enemmänkin siihen tota, tosielämän tapahtumaa, eikä niinkään tämä elokuvan tekemiseen. Oli siinä se ensimmäinen dokumentti, missä oli parikymmentä minuuttia tästä leffan tekemistä. Ja siinä oli haastatteluja niin kuin Coburnilta ja tällä McCallumilta ja mitä kaikkea. Niin, tota, se saattaa olla, että se olisi tehty jo niin kuin 80-luvulla se dokumentti sitten, mutta en voi tietää. Mutta vähän ehkä niin kuin buffi-omaiset lackluster extra. Olisi ehkä kiva ollut joku tiedätkö, niin kuin filmihistorioissa, jos olisi ollut ihan niin kuin, tiedätkö, tämmöinen analyysi tästä filmistä ja sen vaikutuksesta amerikkalaiseen elokuvakerrontaan ja englantilaiseen, kun eikö täällä ole yhteistyö sitten, amerikkalais-englantilainen yhteistyö. Ja kuulemma oli vaikea projekti saada niin kuin sellainen lentää, että niin kuin filmistudiot, vaikka tämä oli bestseller-kirja, niin ei suostunut niin kuin oikein, ei innostunut lähteen tätä tekemään sitten jostain syystä, mutta olin melkein omalla rahalla sitten tämä Sturges lähtenyt tekemään, ja kyllä se kannatti, että hirveä hittihän tämä oli, ja tota noin, niin vielä tänäkin päivänä muistetaan, että tämmöinenkin idiootti YouTubessa siitä puhuu, niin pakkohan siinä jotain taikaa on ollut. Elokuvassa muuten ei tainnut yhtäkään, ei nyt ainakaan kauhean montaa naista kyllä näkyä. Ehkä siellä kun ne pakeni sitten, että niin, ei ole kyllä tämä on miehinen mies elokuva. Jos semmoista kaipaat 60-luvulta, niin tässä on semmoinen ihan ok valinta kyllä sinulle jo. Se oli siitä, mä annan tähtiä itse julkaisulle, niin 3,5 tähteä ja itse leffalle se 4 tähteä. Kiitos, että jaksoit katsella kuukauden Bronsonia. Seuraava kerralla taas sitten lisää Bronsonia ja katso sitten nämä edelliset jaksot, mitä tässä on tehty Bronsoneista. Thank you ja jos tuli kysyttävää, kysyn sinä alakennästä kentässä.